Peneli. IFK:lla vaihdossa Lampeen, Pitkänen, Veijola, Palmgren, Pulkkinen, Mohamed sekä Duva. Toista Karilta. 16 Grankulla IFK kuhisee kuin mehiläiset pesässään. Pallo pomppaa 16 ulos. Kari. Pitkä laukaus. Aladi. Hajizade. Vasempaan laitaan Zagnunille. Zagnun. Näkee linjan. Hän laittaa siitä syötön läpi, mutta Abubakir. Katumaasturi derbiksikin nimettyä. Laukaus lähtee. Loistotorjunta Brusinilta. Hän koittaa tehdä maalia suoraan. Ja hieman paljastaa siinä jo joukkueensa aikeita Kari. Tämä tulee keskityksenä. Hienosti pelataan päällä Toralan. Nuorala Gatelinille syöttö. Gatelin taklataa pallosta irti, mutta pöksyt jatkaa. Tämä ei ole paitsi Abubakirilla loistopaikka. Ja mikä puolu maalia. Tulisiko tästä se kolmas? Loista laukaus ja se meni sisään. Makkonen ei anna tätä, mutta Veeti Väätäinen ampuu pallon sisään. Kuinka kaunis maali. Jolla oli jo yksi loistopaikka tässä ottelussa. Aladin. Aladin pallossa ohittaa hienosti kaksi IFK-pelaajaa. Otettiin omilta käsiin. Ehkäpä se sitten erotuomarin mielestä otti viimeisenä kosketuksen pöksypelaajaa. Tämä on ollut pöksyjen hyökkääminen ensimmäisen puoliajan toisella puoliskolla ja se maali. Se antoi todellista nostetta keskitys Abubakirille. Hienosti pelataan päällä. Nyt se syöttö tulee perille. Gatelinillä paikka. Keskitys ja loistopaikka. Kari ei saa palloa. Zagnun pallossa. Tavoitteena on ohittaa Tiilikainen. Hän saa keskityksen kohti Abubakiria, mutta siinä välissä Aleksi Sainio, joka saa pallon pelattua boksista toistaiseksi ulos. Päätyy rajasta ylitse. Tämä on vaarallisen näköinen ja se menee sisään Brusin. Pöksyt ja peli on edelleen 1-0. Pitkään sai IFK kuitenkin juhlia. Vasenta laitaa pitkin. Millä vauhdilla tulee Abubakir? Abubakirilla edelleen pallo. Abubakir ei saa tuota. Pitäisin toimittaa sen vasempaan laitaan Zagnunille. Zagnun. Abubakir valmiina keskitystä varten. Gatelin hakee syöttöä. Syöttö ei mene perille. Mikä riisto? Paikka ja siihen ei. Jäte pitkänä miehenä voittaa tämän pääpallon. Jatkosyöttö loistava sellainen Abubakirille. Onnistuuko hän vihdoin? Ei onnistu. Ympyrän tienoille IFK pitää pintansa. Syöttö tulee kuin tuleekin lävitse. Langhoff pääsee pallon kanssa tekemään pahojaan. Kulp. Loisto katko. Langhoffille jää pallo, mutta hän syöttää. Syöttö vasempaan laitaan Sainiolle. Sainio. Tää pallon oikealla laidalla Kari hakee Mohamedia. Pallon menetys, pöksyt palloon. Gatelin. Gatelin pelaa, mutta tämä jos joku on paitsi. Etenee itse tyylikkäästi, syöttää vasempaan laitaan. Paikka keskittää, hän käyttää sen Mohamedin pusku. Menee reilusti ylitse suoraan. Maalipotkujen törkyisestä pelaamisesta tahikka jostain muusta. Siihen en ota kantaa, mutta nyt näytti oikeasti sattuvan sääriluuhun siihen. Tuohon sivurajan tienoille, kun IFK avaa 16 sisään Brusin liimaa. Törmää omaan pelaajansa siinä hätäkään. Makkonen menettää pallon pahaan paikkaan Abubakir. Irtopallon juoksee vasenta laitaa pitkin. Hänet vedetään nurmen pintaan. Tästä tulee vapaa potku pöksyille. Myös urheilussa. Ja nimenomaan se mielenrauha pelatessa. Ja laukaus lähtee Mohamedilta suoraan päin maalivahtia. Paine kasvaa. Pöksyjen peli kuitenkin hyvän näköistä ja kehon kieli rauhallista, mutta siitä ei ole. Pallo
pomppaa 16 metriin. Kulp pelaa sen vasempaan laitaan Zaknoun. Zaknoun pelataan irti pallosta. Kuitenkin tämän puolustettua ajoissa jo keskialueen puolella. Pallo pomppii keskiympyrän tienoilla. Hauas pääsee väliin. Hauas pelaa eteenpäin. Ja nyt vedetään jalat alta, mutta pöksyille jää pallo. Ja jälleen kerran saadaan. Kymmenisen minuuttia peliaikaa. Olettaen, että lisäaikaa tulee runsaasti. Sieltä tulee Aboubakir. Aboubakir pallossa laukoo ohitse maalin. Tähän väliin Helstein. Helsteiniltä loistokatko sekä keskitys. Ja siinä on paikka, mutta loistavaa puolustusta. Yleisö hiljenee jännittämään. Laukaus suoraan ylitse maalin. Kari. Kari pitkällä avauksella pallo vasempaan laitaan. Aleksi Sainio pääsee väliin. Sainiolta jatkosyöttö, loistopuolustus. Pöksyt vastahyökkäykseen, syöttö oikeaan laitaan. Keskitys menee kuin meneekin perille. Siinä on paikka! Loistolaukaus ja syöttöä saa sen vastaan. Jättää taakseen, Koski lähtee itse juoksemaan. Pöksyt koittaa hakea voittomaalia vimmatusti. Ja jälleen vapaa. Päällään sen saa vastaan IFK:n puolustuslinja. Aboubakir koittaa päästä väliin. Siellä on kuitenkin ensimmäisenä Kojate. Puun takaa tulee laukaus, mikä menee reil. Peli jatkuu. No nyt on kyllä jo. Nyt on kyllä jo Hollywoodia tuossa. Merkittävä kulmapotku. Omar Kari keskittää. Se jää pomppimaan pahaan paikkaan ja lopulta päätyy rajan ylitse. Sekin menee. Hän pääsee väliin, se osuu tolppaan! Se on todella lähellä. Erikoistilanteesta pääsee Daniel Lango yrittämään ottanut toista maaliaan, mutta 30 täynnä. Mennään jo lisäajalle. Palloboksissa pöksyillä vielä yksi paikka. Nuorala ei saa tuosta.